Morjesta. Nyt olisi mielenkiintoista osaa CF-motoa menossa paikalleen. Minulla tuli nyt tuolta vauhtivarikolta tällainen ihan uusi setti markkinoilla. Niin siinä on upgrade-kitti, niin moottori ilma-autolle ja sitten variaattori ilma-autoon. Ja tästä on toteutettu sellainen, että tuo ottaa ilmani tällaisella haitariputkella, pyöreä putki, ja se ottaa tämän mittarikatteen sisältä. Ja tossa niinku äsken näkyy, niin me työsti tänne tällaiset kolot. Siellä on reijät tehty valmiiksi ja tähän tulee sitten tällaiset kituset tänne sivuun molemmin puoli. Se tulee siistin näköinen. Tulee hieno, vähän leveämpi tosta mittarikotelosta. Ja sitten tuonne tulee se moottori-ilmaotto ja sitten variaattori-ilmaotto. Ja tää tulee tonne ilmaputsariboksi kylkeen tulee, kun siinä on tällä hetkellä vähän hassu se putki, niin tulee tommonen pyöreä laippa ensin pultataan kiinni ja sitten se nousee tonne ylös. Ja sitten minulla on lisänä tossa noin vielä, tulee sitten tän jälkeen laitan, niin siellä on tää clutch-kitti, se on kytkimeen tulee uusi jousi. Ja tää on nyt sellainen, että laitetaan tää variaattorikitti, siinä on painot ja sitten vähän jäykempi jousi. Niin tää kun laitetaan sinne, niin se voi olla sillä alkuperäisasetuksella, mutta tää on vähän jäykempi tuo jousi. Katsotaan niistä kohta lisää sitten. Ja tää on tehty tosi tyhmästi kyllä. Tai en tiedä tyhmästi, ihan tosi fiksustihan tää on täällä, mutta vetää lämmintä ilmaa tuolta, pakoputki on tuolla, niin variaattorille. Ja nyt tuo variaattori, niin se käy ilmeisesti niin yli 100-asteisena pyörii. Ja se vaikuttaa nyt siihen, että ne jouset siellä, niin ne korkeassa lämpötilassa, niin totta kai se metalli on niinku vähän jousiteräskin pehmeämpi kuin sitten viileämmässä. Ja tää nyt korvattaisiin sitten, että se tulee tänne mittariston niinku sisälle, vetää niinku ulkoilmaa, eikä täältä näin pakoputke kuumentamaa ilmaa täältä katteiden sisältä. Niin semmonen, ja se on se vauhtivarikko sitä mittailu, että tuolla päivityksellä niin saadaan ne jouset toimimaan paremmin, että siellä ei ole, se on jotain 40 astetta se ilma tuolla variaattorin sisällä, sen plus 100 asteen sijaan. Että aika iso vaikutus pitäisi olla tuolla setillä. Ja nyt minun pitää irrottaa tästä tää boksi, kun täällä on tuo moottori-ilmaotto, niin se tulee nyt tähän. Tää oli siinä mittaristo sisällä ihan aluperikin. Ainut, että nyt sinne se vähän paranee se ilmavirtaus sinne boksi sisälle, kun sinne ei aikaisemmin ollut mitään kanavia sinne. Ja sitten kun me ihmettelin siinä aiemmalla videolla, kun asenteli lohkolämmitintä, tänne näin vettä päässyt, että mistä se on tullut oikein, niin tässä on tämmönen, että tää liitos, kun vetää moottori-ilma tonne, niin tää on vähän niinku väärinpäin. Elikkä niin kuin näkyy, niin tuolla on vähän rakoa ja se kun on klemmarilla kiinni, mutta tuo kantikas putki, niin tänne kun valuu vesi sitten tonne noin, että jos painepesurilläkin pesee, niin se jostain reiästä menee tonne mittarikoteloon ja sitten sieltä valuu tonne, niin se menee suoraan tonne ilmaputsarikoteloon. Niin tää nyt korvautuu semmoiselle pyöreällä putkella. Niin tuo pitäisi olla semmoinen vaikutus suoraan niinku tehoihin, eli tää ei saa tällä vakioputsarisysteemillä, niin ei saa niin paljon ilmaa, mitä tuo kone haluaisi. Eli tää rajoittaa jonkun verran sitten myös tehoja sitä kautta. Ja sitten tuonne variaattori vetää liian kuumaa ilmaa. Niin saadaan tavallaan tällä kitillä 2 ongelmaa korjattua. Ja pitäisi tulla huomattavan paljon parempi sitten käytännössä. Sitten käyttökokemuksista tulee sitten ihan oma video, mutta ruvetaan tutkimaan, että miten tää saadaan tonne asennettua paikalleen.
Joo, se on tommonen, onkohan tää tila-ahtauden vai sitten noitten imuäänien takia tehty tällaiseksi vähän niinku litteeksi toi putki. Nyt siihen tulisi sitten tilalle tämä. Siihen tulee tuohon porataan reikä ja sitten tuonne vetää vähän tiivisteliimaa tänne väliin ja sitten ruueella tuohon kiinni. Niin saa sitten olla pyöreälle putkelle lähdön tosta. Tää on sen verran kovaa muovia tää ilmaputsarikotelo, että en laita siihen suoraan noita ruuveja, vaan tee 2 milliset tämmöset niinku esireijät tänne. Tää on tää alkuperäinen ilmaputsarille menevä putken mutka, niin tää on varmaan, tässä on terävä nurkka täällä, että tää ei oo niinku pyöreä. Siellä on ihan terävä tällainen valettu osa, niin en tiedä vaikuttaako se siihen sen ilmavirtaukseen miten, niin tässä on nyt sitten tällainen ihan täysin niinku sileetä, että sisältä täällä ei ole mitään kulmia. Tulee tossa kitissä mukana. Laitellaan se tohon sitten. Laitoin tosta tuli aikaisemmin se ilmaottoputki moottorille tonne mittarikotelon sisälle. Laitoin samasta aukosta ton haitariputken. Ja tää oikeastaan kannattaa varmaan niinku tässä vaiheessa niin laittaa, se on tuolla samalla klemmarilla kiinni, millä oli se aikaisempikin. Niin tässä klemmarissa niin just riitti varaa tähän putkeen, että on se aika paljon isompi halkasia, mikä oli siinä alkuperäisessä putkessa, semmonen kantikas pienputki ja nyt siinä on iso pyöreä, niin nippanappa riittää tuo klemmarissa pituus. Ja nyt kun se on kiinni tuonne vedetty, niin nyt sit pystyy uittamaan sen tonne paikalle. Katsotaan, kuin tiukan mutka se nyt tekee tossa tuo haitariputki, että ainakin se tuohon ohjausakseli ottaa vähän kiinni. Niin, nyt kun tuo on aika iso tuo putki, niin sitä pystyy pikkusen puristamaan tavallaan, kun siellä on tää messinkilanka tuolla sisällä, niin puristi sitä pikkusen tällä tavallaan ovaalinmalliseksi tuosta ohjausakselin kohdalta. Ja sitten kun se tuo ilmaputsari, kun on laitettu sellainen kotelo sinne kohdalleen, eli tuolta kun on painettu tuo kurkku paikalleen, niin sitten ettei se veätä sitten sitä tavallaan irti tuolta, niin me painoin sinne vähän löysiä tästä näin tonne, että se tavallaan painattaa sitä tonne ylimääräisiä. Ja jos se nyt sitten sopisi tuosta noin nousemaan ja se ei juurikaan, niin se pikkusen ottaa tuohon niinku, ohjausakseliin kiinni tuosta noin, mutta se on tällätty kasa pikkusen näin, niin se ei niin kovasti sitten painata sitä vasten. Ja varmaan tuohon noin, niin laita pikkusen vaseliiniin vielä tuohon väliin, niin se ei sitten hankaa tai kuljeta putkea mihinkään suuntaan tosta. Eli se ottaa ilman jostain noilta tienoilta, niin tää kun tulee sitten tuohon noin, niin vetää se tuosta poikki.
Joo, pitää vielä katsoa tosta, että mahtuu sit nuo mittari sinne ja se tuli mittari muistaakseni tuohon noin. Pitäisi mahtua kaikki ja sitten tuohon otetaan nyt sitten se variaattori-ilmaputki, mikä nyt on tuolla välissä, niin nostetaan se kans tuohon ilmaottoaukon viereen. Tää variaattori-ilmaottoputki piti sahata poikki tuosta kohti. Ja sitten laitetaan tuohon noin, niin jatketaan se tonne ylös, nostetaan tällä samalla putkella. Sitten kun tää putki on sen mallinen, että tosta kohtaa kun sen katkaisee, niin se vähän supistuu ylöspäin. Niin jotta se saadaan sellainen, että se pysyy täällä, ettei se niinku peräänny siinä ajoaikana pikkuhiljaa ylös, niin tuolla on tuolla putke kiinnike on tuohon, missä se tulee tuohon runkoon kiinni, niin näkyy tuolla. Ja me leikkasin tämän putken halki tohon asti. Ja sit vielä tänne alle, niin tähän klemmari, tai nyt tässä tapauksessa minulla ei ollut sopiva kokoista klemmaria, niin minä laitan siihen tommosen ison nippusiteen. Se menee näiden lankojen väliin tänne, niin se ei pääse peräytymään mitenkään sit tosta ylös. Ja sit tulee suht tommonen, paljon tulee niinku limitystä, niin tulee semmonen tiivis, hyvä liitos siihen, niin tuo ehkä kannattaa laittaa, niin se ei pikkuhiljaa siitä sitten niin peräydy, karkaa tuo putki. Näitä työstöjä varten, mitkä tässä on nyt nämä ilmaottoaukot mittaristossa, niin ei välttämättä olisi tarvinnut näitä katteita kaikki purkaa irti toisistaan, mutta mä ajattelin vaan, että ei naarmuunnu ja se on vähän helpompi, niin sen takia purin tän. Mutta mittaristo joutuu ottaa tuolta kuitenkin pois, että saa sitten nämä ruuvit, mutterit tuolta takanta kiristetty. Ja sitten tähän tulee nyt näiden ilmaottoaukkojen päälle tällaiset kituuset siihen. Eikö se ole aika siisti? Hyvän näköinen, se vähän leviää tuo mittaristo tosta ja ottaa sitten tuolta noin, niin täältä ottaa ilman tuolta ja sitten se on tuolta auki tuolta alhaalta. Niin ei pääse vesi kuitenkaan sisälle sinne. Sen näköinen siitä nyt sitten tulee. Tässä on se aukko, mistä se ottaa ilman ton alta, eli täältä etureunasta ja sitten täältä. Niin se nousee tonne mittari alle, niin suurin piirtein tosta kohtaa se on poikki, että se suoraan siinä aukon alareunassa on sitten se putkepää. Ja sitten taas tuo variaattoriputki, se tulee se menee kanssa tonne mittariston sisälle, tonne ylös. Ja sitten tuossa on selleilmaotto. Ja tuo variaattori ilmaottoputki, niin se on pikkusen lyhyempi, kun se ei mene ihan siihen tuohon noin, että sen pää näkyy tuolla, että se on vähän jää matalemmalle. Kun siitä ei periaatteessa, niin sitä ei oikein saa sellainen taivutettu, kun se tulee semmoisesta kulmasta, niin saisi muutenkaan taivutettu ihan siihen, niin se on ihan hyvä, että tommonen pätkä siihen vaan. Aika äkkiä tulee pimeä jo. Kello ei ole vielä kuin, mitä se on, vähän yli 5 ja semmonen sit tuli siistin näköiset nuo kyllä. Täältä ottaa variaattorille ilma ja tuolta sitten vetää se koneelle. Nää on ihan yhtä tilaa toi jo oikeesti, mutta se tulee ne putket noin sinne. Ja tää pikkusen niinku imuääni, niin ehkä hiukan saattaa olla kovempi. Ei juurikaan, että ajattelin, että se enemmänkin nostaisi imuääntä, mutta ei ole vaikutusta paljon äänimaailmaan. Ja sitten
Kävi tossa noin verta luovuttamassa, että laittoi täti tonne kyynärtaipeeseen aika iso tuppelo ja muutenkin vähän rupes väsyttää, niin me jätetään nyt seuraavaa kertaa tän vauhtivarikon kytkin kitin, niin tulee sitten seuraavalla videolla ja sitten lähdetään testaamaan, että miten se vaikuttaa ajoon tuo kytkin sekä sitten se, että minun variaattori pyörii nyt paljon kylmempänä ja moottori saa enemmän ilmaa, että pitäisi olla enempi voimaa kanssa. Niin kiva nähdä, että minkälainen vaikutus sillä on ajolleen sitten. Sen näköinen se on tältä puolelta. Kiitos kun katsoit videon ja palataan taas. Tilaa kanava, jos et ole tilannut, niin, ja paina sitä kellokuvaa, niin saat ilmoituksen, kun tulee tästä kytkinkitistä sit seuraava video. Ei muuta kuin morjes!